Jes, pelattu 32 sekuntia, 0-0. Jes, eli tehty, pelattu kohta 2 minuuttia ja Aleksi tekee 1-0 Folkille. Vastakkain on FC Folk HK -yhteisjoukkue vastaan Pepo Lappeenrannasta. Kyseessä on siis sijoitusottelu, jossa pelataan 7. ja 8. sijasta tässä Comets Cupissa. Molemmat oli siis oman lohkon 4. lopulta. Niin siitä sitten päädyttiin vastakkain. Pelataan taas täällä Huhtasuon nurmi 1A:lla, jossa on pelattu koko ajan tässä turnauksessa sama kenttä koko ajan. Pojilla hyvä asenne käynnissä kyllä. Ei ole annettu tuumaakaan nyt periksi. Tilanne siis 1-0. Folk HK johtaa. Pelattu 4 minuuttia. Aamun toisessa pelissä Kirille ei ollut pelaamassa, oli vähän huono vointi, mutta nyt on hyvän syötön antoki. Ui. Se on rangaistuspotku. Siellä Albertti oli pääsemässä läpi ja sen verran horjutettiin, että tämän pelin kapteeni teki 2-0. Eli Albertti oli pääsemässä yksin läpi ja sen verran horjutettiin, että kaatui ja veti ohi pallosta ja sai rangaistuspotku, jonka Eili sitten pisti sisään. 5 minuuttia pelattu 2-0. Marko ei tiedäkään, niin Marko on pistetty taas lupaamaan pizza per maalin tekijä. S-
Siitä. Siitä. Nyt on kyllä huima alku pojilla. 3-0 pelattu kohta 6 minuuttia. Aleksi maalintekijänä. Marko, siinä on 3 eri maalintekijää nyt. Joo, Marko tyytyväisenä, että se on vähän osaa metsää pojilla. Nyt on tärkeää, että saadaan tästä hyvää lopputulos tähän turnaukseen. Mukava lähteä kotimatkalle sitten. On me pelattu pääsääntöisesti erittäin hyvää jalkapalloa. Siinä oli komea maali. En vaan saanut kuvattua, mutta yläkulmaan meni. Aleksi teki 4-0 nyt. Kohta 7 minuuttia pelattu. Alkusarjassa Pepo pelasi tosiaan siinä toisessa lohkossa. Ja oli tosiaan voittanut 1 ja 2 tasapeliä ja maalisuhteella niin, että 5 maalia tehtynä ja 6 maalia päästettynä. Ja meillä oli 23 maalia tehtynä. Ja 7 päästettynä. Hei, se osuu siihen kaveriin. Ei oo palautus. Ai. No. Mä oon vähän tuomarin kanssa eri mieltä. En oo kyllä ihan varma tosta säännöstä, mutta kyllä se mun mielestä. Kun se osuu meidän pelaajan, kun tarkoitus ei ollut palauttaa tuomarille, niin silloin se ei oo palautus. Katsotaan miten käy. Tilanne 4-0. Kyllä hirveen läheltä tuo vapaari. Mut se on epäsuora, eli täytyy syöttää jollekin. Tai... Takaapäin työnnetään. Siinä vähän intetään tuomarin kanssa. No. Vähän meidän kannattajajoukku, eli meillä on täällä Haapaveen sakkia ja sitten on tullut vähän ilmeisesti Jyväskylästä mohoi. Tilanne on 4-0, Folk HK johtaa. Tai 4-1. Ei mennyt. Uhuh. Taisi mennä kulmapotkossa.
Sielläkin on vähän meidän fanijoukkoa. Karkasi ja sinisten sivuraja heitto. Hyvä Mikael! Jatkuu. Tilanne siis 4-0. Folkit HK johtaa. 12 minuuttia pelattu. Vaan tahto pojilla tehdä maaleja, kuten nyt. Kulma potku. Pelattu 13 minuuttia, Folk HK johtaa 4-0. Uusi kulma. Uusi kulma. Ei kun vapaa potku näköjään. Olisiko nää ollut paitsi? Se meni maaliin saakka. Taisi olla Kirillin maali. Eli Kirill syötti Topiaksi, mutta ei tullut koskea palloa ja se lipsahti puolustajan ja maalivahjalta ja jalan alta ja 5-0. Tilanne 5-0 ja
kohta 16 minuuttia pelattu. Isoja kavereita Pepolla. Pitkiä poikia. Marko myhäilee tuolla tyytyväisenä, että pääsee pizzaa hakku. No joo, se pizzoista 5-0 edelleen ja pelataan ensimmäistä puoliaikaa vielä Lappeenrannasta Pepo vastassa. Pelataan sijoista 7-8. Siitä. Jää kulmaksi mennä. Kulman sivu rähetty. Ei aivan mennä. Aaliviivalta pelasti tilanteen. Puoli minuuttia puoli aikaa jäljellä ja väärä heitto. Puoli minuuttia jäljellä ja johdetaan 5-0, kohan se oli. Sen koppi. Hyvä, hyvä. Ihan loistava, loistava, loistava. Huh.
puilataan hetki ja jatketaan kohta. Homma jatkuu, eli johdetaan 5-0 ja vastassa on Pepo Lappeenrannasta. Sivurajan heitto. Kyllä tässä Pepo on lähtenyt eri ilmeellä pellaamaan, että kirivae on päällä. Kaitospallo välissä.
sinisten heitto. Kulma sinisellä. Kulma-antajana Albertti. Hyvä tukka maalia! Tukka maalille! Ja siivot. Pepon kulmapotku. Oho. Sivuverkko ei ollut maali. Siitä ei. Olipa loistavaa. Oi että. Ei ollut toista aaltoa mukana tuossa. Siitä. Nyt se toinen tuli sieltä, mutta ei me. Hyvä. Hyvä fall, koko! Hienosti raossa sinne asti, eilille asti ja vähän karkasi. Sinne vaan. Arttuhan pujotti. Meni kulmapotkuksi. Nämä olosuhteet on oikein kiva, että täällä on paistanut aurinko. Ja aamulla oli nurmi vähän märkää, kun yläsata vettä, mutta nyt tämä iltapäivän peli oikein mukava. Tuulee jonkun verran, mutta se mitta. Jätään paine täällä! Thank you.
Loistava, aivan mahtava. Eikä ollut paitsioja jalkojen välistä. Väeli, hyvä Elias! Kuus nolla taitaa olla kyllä. Siitä läpi vielä. Sinisen heitto. Paitsi jossa ja pelattu kohta 10 minuuttia toista puoliaikaa. Folkit vaihtaa taustalla. Sinnehän se meni keskelle. Pallon verran oli yli, mutta täytyy kyllä sanoa, että käsi oli tuossa tuomarin erittäin vaikea nähdä tuolta keskiympyrästä viivoja. Varsinkin kun aurinko paistaa täältä suunnasta. Ei tuolta kyllä näe, mutta rankkari Pepolle. Siinä oli käsitilanne. Kuusi yksi. Noin 7 minuuttia jäljellä. Thank you.
Ei nyt vihelletty sitten, kun vedetään kaverin nurin. Juoksukilpailu. Jani voittaa. Hyvä. Kolmella yhtä vastaan. Hyvin puolustettu. Pitkä poika. Kulma. Potkukohan se oli vai sivuraheitto? Taisi olla sivuraheitto. Pitkää heittoa odotellaan. Oi. Sinisiä lakosi, mutta ei tullut vihelystä. Tobias on paitsiossa. Hyvä Roni! Nyt on noin pari minuuttia jäljellä tätä peliä ja koko turnausta pojilla, niin voi vetää vähän yhteen tätä. Varmaan olette moneen kertaan kuullut jo, että mun mielestä tää ei oo se sijoitus, mistä oltais ansaittu pelata. Kyllä me ois ehdottomasti pitänyt olla mitalipeleissä ja meidän lohkossa lohkosta olisi pitänyt voittaa ja päästä kultapeliin, mutta siinä oli muutama peli, jossa ei ihan venytty parhaimpaan ja hävittiin niukasti. Ja näin ollen sitten jäätiin niistä karkeloista ulos. Ties sitten miten olisi pärjätty
toisen lohkon ykköstä vastaan, mutta meidän lohkossa oltiin selkeästi paras. Esimerkiksi Petpetti, joka pääsi pronssipeliin, me voitettiin 13-1. Ja KP-V on voitettu käytännössä aina, niin heille hävittiin sitten yhdellä maalilla. Tämmöistä jalkapallo on, mutta kaiken kaikkiaan pojilla ja meillä on ollut kyllä oikein mukava reissu. Me on tehty kaikkia mukavaa tässä niin kuin oheisaikana. Ja tänäkin aamuna on pojat käynyt uimassa ja pelattu folkin omaa kahoottia. Ja keilattiin eilen ja yritetty pitää mielin virkeänä ja tehty tämmönen hauska reissu kaikille. Meillä on tänä kesänä vielä jäljellä sitten Oulu Boys Cup, joka on lokakuun puolella, olisiko ollut noin 10-11 päivä. Kaksipäiväinen turnaus Oulussa ja sinne lähdetään sitten seuraavaan turnaukseen. Me ilmoittauduttiin sinne keväällä, mutta se tuo korona sitten siirsi sen tänne syksylle. Sitten meillä jatkuu tietenkin piirisarja, jossa päästiin alkusarjan jälkeen yläsarjaa jatkaa. Siellä on ensi viikko taukoa piirisarjan peleistä. Sitten jatkuu vielä, meillä on 4 peliä vielä edessä ja sitten on kausipaketissa. Ensi vuonna sitten pelataankin 11v11 sarjaa, eli isolle kentälle. Ja tällä hetkellä porukka on sen verran vähän, että ei varmaan tällä sakilla pystytä. Oi, hieno lopetus tää. Mahtava maali. Tällä sakilla ei suoranaisesti pystytä pelaamaan 11v11, että haetaan apuja varmaan muualta tai toivotaan, että jokunen pelaaja saataisiin jostakin lisää. Se onkin sitten vähän eri laji taas kuin tämä 8v8-peli, että kenttä isompi, porukkaa enemmän, tilaa enemmän. Siihen päättyi tämä turnaus. Käympä katsoa vähän poikien fiiliksiä. Ei varmaan nyt ihan tyytyväisiä ole, kun pelattiin näistä sijoista, mutta eiköhän tämäkin maistu. Peukkua. Hieno maali, oliko hä? Hyvä pojan. Jaha, siirrytäänkin näköjään tämän toiselle puolelle. Täällä alkaa toinen peli. Kysytäänpä Markolta, joutuuko se ostaa koko joukkueelle pizzaa. Mitenhän se meni? Onko nyt niin, että sä juut ostaa koko joukkueelle se pizza? Ei, elää kuvaa ainakaan sitä. Siinä on maksaja. Maksajat oli no niin, hyvä homma. Mihin mennään pizzalle, kysyi pojat jo tuolla. Joo, en tiedä. Eikö tiedä vielä? Tuolla on palasia. On 2 euroa tuon kokoiset palaset. Se ei riitä. Oliko? Mä olin 2. Ja sitten niitä ostaa. Jes. Eiköhän me tähän lopetella tää turnaus. Kiitos, hei.